Day 4. Necron naiset vain kaunistuvat aamulta. Eilen Tarjeita piinasi kissa, tänään koira. Voi. Kissa on Batman. Ja hommassa ei ole mitään muuta vikaa kuin se, että se koko ajan yrittää viedä mun hattuni. Joutuu vahtimaan. Siellä on talon emäntä, Frackin tyttöystävä. Siellä on Norjan kuningas Harald. Ja siinä on katto. Ja Necro on taas skorannut tänään. Naiset kaunistuvat vain. Niin kuten huomaan, edelleen ovat yhtä innoissaan. Kyllä. Tästä lähdemmekin sitten Tussukaisen alla olevaan pizzeriaan. Ja kun se menee ohi siitä, niin me kolkataan se.